Juho Hänninen, onnittelut varhaisesta joululahjasta. Kerrohan vähän, minkälaisen Tallinn olet menossa. Kiitoksia vaan. Eli Tallinna M-Sport on käytännössä sama, mikä on ollut jo monta useita vuotta, enemmän kuin 10 vuotta ajat. Fordia ajattai M-sarjassa. Ja nyt mikä ero tapahtuu, vaan Ford ei ole enää autovalmistajana mukana. Eli Ford ei niin isoja tarroja autossa, mutta autot on ihan samat, millä tänä vuonna muun muassa Jari Matti Latvala ajoi M-sarjaa. Olet päässyt ottamaan tuntumaan tulevaan työkaluun? Joo, lauantaina olin Ranskassa vuoristossa vähän kokeilemassa, että kyllä se reilu 100 kilometriä sillä kurvattiin, että ihan potentiaali autossa on. Millä tavalla eroaa Skoda? No ihan joka tavalla, ei siinä paljon yhteistä. Jarrupalat sitten iltapäivällä vaihdettiin samanlaista kuin Skodassa, että olisi edes jotain tuttua. No seuraava ensimmäinen tosikoitos on Monte Carlossa tammikuun puolivälin tuntuessa. Mitä sieltä on odotettavissa? Jaa, kun tietäisin, voisin kertoa. Voi olla odottavissa paljonkin, mutta katsotaan nyt, että yksi testipäivä on ennen sitä kisaa, että sitten toivottavasti saisi vielä autoa vähän muudettua mieleisekseen, tai sitten olisi aika opetella ajamaan tuommoisella autolla. Mutta riippuu paljon, jos tulee hyvä luotto siihen autoon, niin sitten on varmaan ihan hyvä tuloskin mahdollista, mutta en nyt lähde mitään sijoituksia arvailemaan. Seuraava kisa on sitten helmikuun puolessa välissä Ruotsin MM-rallissa. Mitä sen jälkeen on sovittu? Vai onko sovittu mitä? No itse en ole sopinut mitään, että en tiedä sitten tuo taustajoukko, että onko jo sovittu. En nyt ota sitten mitään paineita siitä. Ja ne on muut miehet, jotka neuvottelee, ja mennään varmaan aika pitkälti ralli kerrallaan sen jälkeen, että katsotaan miten tilanteet muuttuu ja onko jotain muuta mahdollisuuksia. Että ei tässä ole niinku tietoisesti sitouduttu nyt mihinkään koko vuoden projektiin. No Sirkku Rajala, onnittelut, vähän myöhästyneet onnittelut kihlauksesta. Vuosi sitten menitte Juhan kanssa kihloihin. Miten tämä MM-rallisopimus on Juhaa muuttanut miehen? Voi kuliskin oiva. Ei se ole muuttanut kyllä yhtään mitenkään. Se on kyllä sanottava, että aika lailla onko sama mies, johon mä oon aikanaan tutustunut, että ei se kyllä mitenkään muuttanut. Kai sinut jollain tavalla juhlisti sitä, että tämmöinen unelma toteutut pääsee MM-ralliin isojen poikien kanssa ajamaan. En mä kyllä muista, että se olisi hirveästi juhlistanutkaan. Että laivalla se... Niin no laivalla kävi niin, kavereitten kanssa, toden totta joo, että kyllähän siellä sitä ilmeisesti on juhlistanut ihan keskenään, mutta en me olla kyllä aika keskenään vielä mitenkään juhlistettu, että sitä ootellessa vissiin. Miten Juho on huippu-urheilija ilmeisesti viimeisen päälle, miten se näkyy arjessa? No kyllähän se minun aika taajaan tuonne salille rahaa, että se on enempi niin päin, että se kyllä menee, vaikka mä lähtisin mukaankaan, mutta usein se kyllä mua kiskoo. Lenkeillä ei voida käydä yhdessä, kun siitä ei tule mitään muuta kuin Riita. Kun hän on myös huippu-urheilijan kunto toisin kuin eräällä meistä muista. No Juhon ammatti on aika vauhdikas. Pelottaako? No kai se olisi aika epänormaali, jos ei pelottaisi. En mä ole löytänyt sellaista paikkaa, missä ei pelottaisi. Että kotona pelottaa, ralleissa katsomassa, paikan päällä pelottaa. Ei semmoista paikkaa olekaan, ettei sitä miettisi, että mitä voi tapahtua. Ja kyllä se aika paljon öitä pistää valvoa. No, pelottaako miestä itseänsä sillä ratin takana? No ei kyllä ole pelottanut, että joskus nuorituks katsoo, siinä on 1,5 kilometriä pudotus, sitten vähän miettii, että siinä on aika hiljaista pitkää aikaa, jos siitä tipahtaa, mutta ei se, jos sitä pelkää, niin sitten varmaan se tulee sitten se lopettaminen siihen vaiheessa kysymykseen kyllä. Kiitoksia, onnea ja menestystä tulevaan. Kiitoksia paljon.